No niin, se on sitten taas tuota niin, taas video heti perään ja oppin tänään Mirage ja... Joo, mitäs se on kummempaa? Tää niinku musta tuntuu siltä, että... Baby, one check. Niggers? Hot niggers, you know? Tubi! Come on, dude. One bench. Nice. Yeah, one is behind us. Oh, just... Vetle. Onkaan hän kotoisin mistä? Norway. Okei. Okay. No se on poinen hyvin. I'm from... I'm your neighbor. I'm from Finland. Green, you have a very ugly skin. You're nice. No. You bought it? You bought it for Christmas? Yellow, you are fucking toxic. What did you call my friend Yellow? I'm going to kill your mother. Semmosta aikamoista uhkailua. Hey, do you hear it? On mo- en molotov. No short. Miten mä pusin tolle? Mitä toi vihu tekee? Ku avikas sais. Ei ku ei tänään ei oo avikkapäivä, niin ehkä tää väliä on. Aha, se oikeesti oli siellä. Sininen vohveli. It was at this moment he knew. He fucked up. Kaks bottia. Musta tuntuu, että pian kolme bottia. Joo. Connector one. Connector one. Nice. Very trick shot, yes, yes. I'm not cheating! I am not cheating! What are you talking about? No, rykään ton oikeesti. Munkin pitää saa tappoa, pitää saa eissi tällä pesällä. Mitä? Nullekin tappoi. Mä vaan toivon, että mä saan tänään sen green screenin toimimaan vielä paremmin kuin ennen. Siis se toimi ihan hyvin, mutta se systeemi, mikä se oli, niin oli vähän huono, kun sitten se oli vähän eri asennossa kangas aina. Sitten säätä aina uudelleen, joka kertaa siihen meni kaksi vuotta. Torjuud. Kuinka se oli tämän peli silleen lurkki? Maybe it's City one. One A side. I'm gonna knife him. I knife. Oh shit! No. I smoke City. Oh fuck! I don't smoke. Oh shit. Oh shit. God damn it.
What the fuck? Somebody short. 20 HP. Ei tuu tekemään yhtään mitään yksin. On chance, en usko. Ai. Mä voisin tehdä kans jostakin muistakin peleistä pelivideoita, mut sitten mä en tiedä, miten te reagoitte niihin. Että kiinnostaaks teitä vaikka esimerkiksi Cluster Truck, se on semmonen peli, ei oo mikään sotapeli. Se on semmonen, jossa pitää rekkojen päältä toisen. Yksinkertainen peli. Tai sitten esimerkiksi semmosen peli kuin Rafti. Eli se on semmonen, että siinä on semmonen on semmosella lautalla ja kerätään sieltä kaikkia tavaraa ja asioita ja kun selittää peli 2 kokkaa. Lol. Oh nice. He move. Tulee tasapeli veikkaisen. Varsinkin jos klutsi jää mulle, niin sitten tuolla laki tulee. Mä en se eteen. Tuntuu kumminkin, että ne vielä niin kääntää. Ninja last. Ninja, excuse me. Nice. Good job, man. Tulee taas happeli veikkaisen. I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise.